Okei, kuultiin salille ja rintareeni. Markuksella on vähän uusia suunnitelmia, eikä muuttoa ees. Kerro äkkiä, mistä vielä ne reeni. Joo, tuli tuosta niin kun töistä kenkää kaikille, niin nyt kun ei sitten haittaa nämä työt enää harrastuksia, niin mennään vähän uusiin työkuvioihinkin. Niin samalla kun tulee muutto Helsinkiin, niin aloitetaan myös siellä sitten, kun SM-kisot on ohi, niin myös valmennushommat. Eli voi ottaa yhteyttä sitten sähköpostiin markus.heinonen@gmail.com. Niin. Suosittelen. Mennäänkö itse asiaan? Mennään. Ja tänään viimeinen rintareeni isolla romulla, että katsotaan mitä liikkuu. Ei varmaan paljon. Tarpeeksi. No siksi onkin viimeinen. Yeah.
Monta. Kaks. Ja aina. Hep. Hep. No jää, ehkä vielä. Hep. Tuus. Painetta. Tää syö bodybuilding. Keskity vaan. Keskity vaan. Hyvä. Hyvin menee. Thank you.
Hyvä. Viis. Jep. Jep. Nyt. Siinä oli se. Tää on vähän ristitalia ylhäältä ja superda. Ylopenkkiä Smithissä. Vähän taukoa ensin. Vaan happeen paineet laskeva. Hankalaa tehdä, kun pukkaa verta nielu. Sullakin. Mullakin. Paketti kasassa. Jep. Jep. Kerta vielä. Ylös. Hyvä. Kiitti.
Nämä editoidaan pois. Jaha, tehdäänpä pois sen. Puristamalla mä tuun mukaan. Rauhassa. Jep. Just noin. Kaksi vielä. Puristamalla vaan. Just näin. Kerta vielä. Jep. Pito. Hyvä. Kiitti. Viimeinen. Tarkkana vaan. Hei, kaksi vielä. Jep, yksi vielä. Jep. Kiitti. Olkaa hyvä. Tapa yksi tiiseri kuva peilin kautta, se oli hyvä näkö. Thanks.
treeni tehty. Vähän poseerattu ja järkyttävän paksu. Järkyttävän paksua oli ihan pro-tason massoja niinku rintasivulta ja tuo etumuosti aivan jäätävä. Mahtavan näköistä. Se oli viimeinen kova rinta. Viimeinen kova rinta, että eihän tuolla itsellä hirveän isot painot ollut, mutta mitä tuntuu, vieläkö saa pumppia painetta? Kyllä, vaikka hiljarenta on 50 rampaa päivässä, niin kyllä tässä silti jonkinlaista pumppia kuitenkin tulee. No. Sikäli erikoista, kai se on tuo rasva taas. Sitten kuitenkin vaikka vielä on se 10 rampaa suolaa, kai se riittää otetaan sitä pumppia sitten taas. Mitä tänään ei enää muuta ole? Se oli tässä. No ei nyt tää, kun tää nokka alkoi vuotua koko reidin ajan, niin joo. Sitä tuo aeropinekin väliä. Tää levo kannalta, että antaa tukkeutua, niin Huomenna ralli jatkuu. Taas kaksi juppaa huomenna päivässä. Sitten se onkin sunnuntaina taas tuonne Riihimäelle Tomin hoviin. Niin sä lähdet viideksi päiväksi Tommi? Viideksi päiväksi 10 reeniä. Tommi sanoo mitä tehdään ja minä yritän tehdä perässä. Se on helppo. Näin käytännössä. Kyllä se käytännössä on. Periaatteessa. Periaatteessa, niin. Periaatteessa käytännössä. Helpottahan se omaa pääkoppaa, kun toinen sanoo, että kyllä se on aina mukava. Niin sitten vaan yrittää parhaansa. Ei tarvitse miettiä. Ei tarvitse miettiä, että lähtee siinä yksi ressi pois. Ja sikäli pakko olla tyytyväinen itseensä, että pystyy antamaan jollekin ne ohjaukset. Että kyllä se on tärkeää kuitenkin. Kyllä tässä niin kuin aika lailla samalla ohjeella on menty, mutta on vähän hieno sääntely. Lähdetäs tulee nyt sitten se, että kun sieltä tulee niinku niitä ohjeita, mitä itse oli tarkoitus alun perin noudattaa. Mutta nyt tässä, jotka on itsellä dietin edetessä tavallaan jäänyt pois, toinen sanoo, että ei, kun teet edelleen nämä. Niin. Sitten tulee itse varmuutta taas siitä, että toinen jollain päivä vielä toimii. Niin. Kyllä. Ja itse sokkeutuu kaikkien muutenkin. Joo, se on itse. Kaikkien niinku touhuun. Sitä kun tulee luettua tuolta, niin sitä vähän. Sitten tätä, miksi nämä muut tekee näin ja miksi niin. Se on niin iso virhe, kun aletaan miettimään, jos toinen tekee näin, niin miksi se tekee näin. Pitää luottaa aina omaan tekemiseen. Niin se on, mutta toisaalta jos ei koskaan luekaan mistään mitään, niin ei sitä kyllä mistään opikkaa mitään. Että poimia itselleen mitkä toimia. Justiinsa näin. Ja me vaatteet, että pitää kokeilla, muutenhan sitä ei voi tietää mikä toimii, mutta aina on hyvä pitää se pieni filtteri päällä. Että mut tää oli loistava, että saatiin Markus tänne, aivan mahtava. Hyvä, kiitos. Ja otetaan vielä jatkossakin, kunhan ura etenee tästä. Joo, pakko kiittää Markoa muutenkin. Marko on tässä, aina kun salilla ollaan oltu, niin Marko on pyytettömästi aina ollut tseppaamassa mukana ja auttamassa. Tässä yritetään potkia toisiaan persielle. Juuri näin. Hieno mies. Hieno mies. Kiitoksia. Samoin. Kiitos. Kiitoksia.